Keskiviikko huomenta meidän pikkuruisesta autosta. Yöllä oli niin kuuma, että nukkumisesta ei oikein tullut mitään, niin me aukastiin tuo sivuovi aamuyöstä ja nukuttiin sitten ovi auki. Ja nyt sitten tuulee niin paljon, että ei meinannut aamukahvin keitosta tulla mitään, kun pöytä meinasi mennä nurin ja kaikkea. Pieniä haasteita. Mutta nyt aiotaan lähteä kävelylle. Siis ollaan toinen yö vielä tässä, maksetaan toinen yö parkkia tähän ja katsotaan mitä kaikkea me keksitään. Katsotaan tuleeko tuolla videokuvaamisesta yhtään mitään, kun meillä ei niitä mikrofoneja edelleenkään oo. Niin mä veikkaan, että noista ei tuu kuule mitään noista meidän videoista tänään, kun tuolla tuulee niin kovasti. Mutta yritetään. Ja sitten jos menee ihan tuulenpuhuriksi kaikki ääni videossa, niin pistetään se sitten vaan taustamusiikilla tulemaan, eikä minkäännäköisiä selostuksia ääneen. Voisi se olla virkistävääkin olla kuuntelematta muakaan aina. Mutta katsotaan mitä tästä tulee. Tälle aamulle on jo korjattu vesisäiliö, kun siitä... Siis meillä oli tommonen, onko tuo 5 litran tonkka ja siinä siis se on tuolla. Niin siitä lähti semmonen narukahva. Tai semmonen teippikahva, mikä se on, niin se lähti. Niin mä tein tommosesta yleisnarusta siihen uudet kahvat. Ja me ollaan, tässä on kaikkia keretty jo sählätä tälle aamulle, mutta nyt ajateltiin lähteä kävelylle. Kattelemaan jotakin muutakin kuin noita meidän oviverhoja. Aurinko paistaa niin kovasti, että mä näen mitä mä kuvaan ja tuuli puhaltaa niin paljon, että mä en tiedä kuuluuko tästä mun ääni ollenkaan. Tämä koko perheen helpporeitti näyttää kyllä siltä, että jos mä tuonne ylös pääsen, niin mä en näillä nivelillä tullut sieltä ulos. Me lähdetään nyt kokeilemaan miltä tuo tuntuu ja katsotaan kuinka pitkälle me mennään ennen kuin mä joudun pakittamaan. Mutta kun turvallisuus edellä kuitenkin mennään ja mun nivellet tietää, niin voipi olla, että tuommoinen jää menemättä. Mutta lähdetään katsomaan. Tämän verran me tultiin ylös. Isäntä meni vielä kokeilemaan tuosta tonne. Mutta koska minun nivellet tietää, niin todennäköisesti mä voin mennä tuosta kyllä ylös. Mutta en tiedä miten mä tuun sieltä alas. Ja kun alaspäinkin pitäisi kuitenkin päästä, niin voipa olla, että jää menemättä. Että ärsyttää tämmöset, voisiko saada vaihtonivelet. Toki komiat on maisemat täältäkin, kivaa näitä on katella. Sitten täytyy myös ottaa huomioon, että täällä tuulee tosi voimakkaasti. Ja mua huomaa tällä korkeudella jo. Niin isoja riskejä ei kyllä uskalla ottaa. Me ollaan tämmösiä mammareita, aina me yritetään kaikkea, mutta sitten pitää luovuttaa. Että löydettiin sittenkin se koko perheen reitti, kun vähän aikaa etittiin. Saatettiin taas mennä semmoisten vajaavaisien ohjeiden perusteella pikkusen väärään suuntaan. Mutta katsotaan, olisiko tämä nyt se helpompi paikka mennä. Tämmöinen pikku biitsi löydettiin, kun seurailtiin kylttiä. Ja tuosta aiotaan mennä ylös. Sinne siis. Näyttää kyllä vähän hurjalta. Mutta katsotaan mihin vielä päädytään. Ei olisi paha jäädä tähän biitsille käkylle.
ääntä kiipes tonne ylös asti. Mua pelotti tämä puu niin paljon tehdä. Täällä on aika komia. Hieno vuori. No mutta löytyy semmonen hiekkaranta, että terve. Harmiko tähän vähän pitkä matka tuolta meidän tuolta kämpingiltä, niin ei viti kävelemällä tulla enää tänne takaisin uimaan. Nyt kävellään jo sitten pois tämän päivän seikkailulta. Meillä olisi jonkun matkaa sille kämpingille kävellä. Ihan hyvä seikkailu tuli, vaikka alku olikin semmoinen vähän turhauttava, kun ei päästykään sinne, mihin yritettiin mennä, mutta hirveän hyvää reissu tuli sitten kuitenkin. Ei kannattanut luovuttaa. Tämä on tämä sama ihana paikka, missä me oltiin silloin 2 vuotta sittenkin, käytiin syömässä kalapurkerit. Nyt otettiin puoleksi tämmöinen fish and chips annos. Hyvän kokoinen annos. Ja tuolla on sen verran lämmin, että se otetaan ennemmin jälkiruokajäätelöihin ennen kuin 2 omaa annoksen. Tämä on Namia. Tämmöisellä kelillä tästä pitäisi nyt malttaa lähteä pois. Just puhuttiin, että kyllä kai täällä viihtyisi vaikka viikon. Mutta nyt lähdetään kuitenkin katselemaan uusia seikkailuja. Tullaan vielä takaisin joskus. Se on aika varmaa. Jos vaan liikkeelle päästään, niin tänne pitää päästä takaisin. Tämä oli kyllä aivan valloittava paikka. Kerta kaikkiaan. Nyt kohti Senjan saarta. Saavuttiin Brensholmenin lautasatamaan ja tässä on tämmönen pikku jono. Mä en tiedä, katoin, että ainakin 3 lähtee sitten, mutta kai tässä lähtee ennen 3, kun tässä on tämmönen jono kerran. Niin tuolla olisi niin kuin lautta paikallaan, mutta en tiedä, mahtuuko nämä kaikki autot tonne. No. Me joka tapauksessa odotellaan sitten ja mennään sillä lautalla, mihin mahutaan. Pääsemme vihdoinkin lauttaan. Eihän tässä nyt odotettukaan sitten kuin 4 tuntia. Me tultiin jonoon just kun edellinen lautta lähti. Ja semmoinen 10 autoa on tässä meidän eellä ollut jonossa. Ja meidän taakse on tullut semmonen ainakin varmaan 30 autoa. Elikkä kaikki ei nyt mahu kyllä tähän samaan kyytiin. Tuo lautta ei ole mikään hirvittävän suuri. Moottoripyörät vissiin päästetään eeltä. Joo, aika paljon tonne jää ihmisiä jonottamaan tuonne meidän taakse varmaan seuraavaan lautta. Seuraavan lautan lähtö ei joku 2 tuntia. Eli se nyt ei ole ihan älytön katastrofi, mutta kyllä niin kuin siis minua ottaisi päähän, kun olen 4 tuntia ottanut tätä, ja nyt jos me ei mahuttaisi tuohon laivaan, niin ottaisi päähän ottaa vielä 2 tuntia. Mutta jossain kohtaahan se kapasiteetti katkia, eikä kaikki pääse.
Tuolla on tosiaan hirvittävän pitkä jono. Ei sitä jonon päätä edes näkynyt äsken, kun kävin tuosta Kukkulalta vähän kurkistelemassa. Mutta nyt joka tapauksessa pitäisi päästä. Me ollaan niin etupäässä jonoa, että eiköhän me tunne sovita. Nyt minä ainakin uskon, että me päästään tähän lauttaan, eikä tarvii ihan odottaa sitä 2 tuntia. Ei jostapa kivasti tuo ristikkolehti tuosta. Eipähän tarvii suttailla mitään rekisterinumeroita. Lauttaan siis. Paatissa ollaan. Suuntana siis sen. Ja katsotaan, että tuuleeko tuolla niin paljon, että tuleeko videosta mitään. Mutta voi olla, että ei tuu. Nämä tuulet on kyllä tällä reissulla koetelleet minun kärsivällisyyttä kuvaajana. Aikamoinen jono jäi vielä odottelemaan tonne seuraavaa lauttaa. Ei noin pääse tänään tai... 2 on vielä. Tämän jälkeen niin 5 ja 7. Ja kyllä varmaan ainakin noin, mitkä tuolla nyt jonottaa, niin tänään mahtuu kyytiin. Tuonne naapuri jäi tukeutuneen. Niin näköjään. Siellä aika pitkälle kestää tuo jo. Me lähdetään nyt meneen tuonne. Ehkä. Heipä hei sommareja. Ensi kertaan. Saavutaan Bottenhamniin. Hillitöntä tärinää ja räminää pitää tämä paatti. Ja siellä jonotetaan jo sitten toiseen suuntaan. Aika kivan näköinen pikku kylä. Hieno vuori tuolla. Me lähdetään ehkä jonnekin tonne suuntaan, luultavasti ehkä. Ainakin katsastelemaan, että löytyisikö sieltä sopivaa yöpaikkaa. Ollaan Senjalla. Jei!